Mitä merkitsee meille oma, vapaa isänmaa? Haluaisin tässä kertoa siitä omille rakkaille lastenlapsilleni, mutta voin tehdä sen vain hieman tärkeimpiä kohtia sivuten. Ja teen sen siten, että lisäilen katkelmia nauhoitteistani tehdäkseni kuuntelusi helpommaksi. Sinähän tiedätkin, että isänmaasi itsenäisyyden saavuttaminen ja sen itsenäisenä pysyttäminen on raskaiden taistelujen kautta saavutettu etuoikeus. Se on sellainen etuoikeus, jota monet näin pienet kansat eivät ole saavuttaneet, mutta jota kaikki himoitsevat. Se on Jumalan lahja, uhreja vaatinut, ja sen vuoksi sille kuuluu meidän siitä osallisten antaa sille kuuluva oikea arvo, ja ennen kaikkea ymmärtää kiittää siitä taivaallista isäämme. Marraskuun 30. päivänä vuonna 1939 Neuvostoliiton joukot aloittivat hyökkäyksensä kaikilla rintamilla Suomea vastaan. Tästäpä se kertomuksemme alkaakin. Kansamme historia on tietenkin aina liittynyt tavalla tai toisella naapurivaltojen historiaan. Ruotsi orjuutti meitä vuosisatoja. Tosin 1000 vuotta sitten esi-isillämme olivat omat kuninkaansa. Mutta sitten ruotsalaiset toivat meille ristin uskon keihäittensä kärjessä. Samalla he alistivat käskyvaltansa alle koko kansan, keräsivät siltä verot ja tappeluttivat lukuisat sodansa meidän esi-isillämme. Komentovalta oli silloin näissä sodissa Ruotsin ylimyksillä. Eikä se komentovalta aina ollut terävimmällä aivoilla varustetulla komentajalla. Tällaisella syyllä Ruotsi sitten menettikin parhaat tappelijansa suomalaiset Venäjän keisarille vuonna 1808. Kun nyt Ruotsi menetti parhaat sotilansa, samalla se menetti vuosisataisen vihollisensa, venäläiset, kun Suomi muodostui turvaksi ja puskuriksi näiden vihanpitäjien väliin. Ruotsi ei voinutkaan enää jatkaa ainaisia sotiaan, vaan joutui kehittämään olojaan rauhassa ja turvassa Suomen selän takana. Venäjän suurruhtinaskuntana Suomellekin koitti nyt rauhan vuosisata. Vielä vähän aikaa sitten oli jo isoa vihaa ja oli pikkuvihaa ja vaikka minkä nimistä vihaa. Mutta nyt venäläiset lakkasivat kokonaan tekemästä hävitysretkiään Suomeen. Suomessakin olot paranivat ja kansalaiset olivat tyytyväisiä Venäjän keisarin alamaisia. Ruotsin vallan aikaan venäläiset kävivät polttamassa ja tuhoamassa Suomea lukemattomia kertoja. Porvoon kirkkokin tuhottiin varmaan 7 kertaa. Mutta keisarin alamaisina suomalaiset olivat niin rauhassa ja ainakin aluksi tyytyväisiä ja onnellisia. Suomalaiset olivat jopa niin tyytyväisiä keisariin, että jolleivät venäläiset olisi alkaneet kademielessään sortaa suomalaisia maaorjuuteen ja asuttamaan Suomen maata venäläisille ja alkaneet sulattaa suomalaisia venäläisiksi. Eivät esi-isämme lainkaan olisi halunneet irrota omaksi valtiokseen. Mutta me saamme taas nähdä, kuka johtaa kansojen kohtaloita. Tänne Pohjolaan oli syntynyt se Jumalan maja, josta Raamatut, etenkin Sakariaan kirja kertoo. Emämaan tulossa oleva kehitys oli sellainen, että tälle majalle ei olisi annettu sijaa Suomessa, jos olisimme eläneet venäläisen hallinnon alaisuudessa. Niinpä Jumala näki hyväksi järjestää Venäjänmaan olot niin sekaisiksi, että siinä tilanteessa Suomi suorastaan johdettiin täyteen itsenäisyyteen. Venäjälläkin oli kyllä kirkkolaitos, ja sielläkin jonkinlaista uskoa tunnustettiin, mutta sitten siellä alkoi levitä Jumalan kielteinen mielten kiihoitus, joka johti lopulta siihen, että keisari ja hänen perheensä surmattiin. Siellä tehtiin parikin vallankumousta, ja siitä seurasi, että siellä nousi valtaan hirmuhallitsija, jollaista ei ole koskaan maan päällä vielä ennen ollut, eikä luultavasti koskaan enää saata tulla.
Tämä kiihoitus levisi Suomeenkin, ja osa kansastamme nieli tämän eksytyksen hengen. Mutta siitä huolimatta Suomen hallituksen takana seissyt kansan osa kykeni voittamaan ja ajamaan sekä venäläiset että nämä kapinaan nousseet omat kommunistit ulos maasta. Näistäkin tapahtumista olisi valtavan paljon kerrottavaa, mutta et jaksaisi kuunnella minun jorinaani. Keskitynkin enempi myöhempiin tapahtumiin, sillä uskon niiden kiinnostavan sinua enemmän. Vai kysytkö ehkä, että mitä se sellainen kiihotus oli? Oletko niin tyhmä, et huomaa, kuinka sinua riistetään? Etkö näe, miten kauppias kuppaa kaikki rahasi ja kuinka työnantajasi maksaa sinulle liian vähän palkkaa? Nouse ottamaan oikeutesi väkisin. Tällainen kiihotus sai aikaan Suomessakin lukemattomia pankkien ja kauppojen ryöstöjä. Palkkapussien kuljettajia kolkattiin, ja etenkin vuosina 1906-1910. Ja vain siksi, että ryöstörahoilla voidaan sitten ostaa pyssyjä, joilla riistetty voi ampua riistäjänsä hengiltä. Kyllä kelpaa tilipussinsa menettäneen työmiehen sitten kellotella silkkipieluksella, kun rikkaudet on porhoilta ensin riistetty ja jaettu kaikille tasan. Helppoa lienee uskotella ja saadakin uskomaan, mutta tosiasiat tänä päivänä näyttävät toista. Ainutkaan tämän hegemonian omaksunut kansakunta ei ole menestynyt. Poikkeuksetta kaikki ovat köyhyydessä. Ja ennen kaikkea ihmisiltä puuttuu siellä tunne siitä, että saa olla ja elää vapaasti. Tähän autuuteen meitä suomalaisiakin oltiin kuitenkin kommunistien taholta viemässä itsenäistymisvuotenamme 1917. Ja tähän meitä oltiin jälleen viemässä 1939 marraskuun viimeisenä päivänä, kun veli venäläinen vyörytti armeijansa isäsemme hirmuhallitsija Stalinin käskyllä. Moni kiinnostavakin yksityiskohta jää tässä pakosta ilman mainintaa, mutta se on kuitenkin hyvä muistaa, että puna-armeija on rauhan armeija. Se ei hyökkää koskaan mihinkään maahan valloittamaan, vaan vapauttamaan. Heti toisena sotapäivänä Venäjä nytkin solmi rauhan, mutta tosin väärän hallituksen kanssa. Senäis pystytti siihen pieneen maakolkkaan, jonka puna-armeija oli siihen mennessä saanut vallattua, mieleisensä hallituksen niistä suomalaisista kommunisteista, jotka olivat sinne paineet silloin vuonna 1918 ja sattuivat vielä olemaan hengissä. Useimmathan niistä Stalin oli jo tapattanut. Ja siinä samassa tuli sellainen kamala räjähdys, että ikkunan kirpaleet tulivat sisään. Vaimoni ja tyttäreni juoksivat suin päin rappusi alas ja siellä vuorostui pakokauhu. Menimme kellarin suojakammion kautta, mutta sieltä tuli kaasut vastaan ja liekit vastaan. Täytyimme hakea toista tietä yli pihan. Hirpaleet ja Proutun kappaleet sinkolivat vaan, josta moni haavuttu siitäkin. Ja haavuttuneitakin jonkun verran. Sieltä käsi sirpautunut. Ja Puna-armeija ei ole hyökkäysarmeija. Vieläkin monet Suomessa uskoivat, että tämä on Venäjän taholta vain painostus Suomen neuvottelijoita kohtaan. Neuvostoliitto oli vaatinut meiltä maa-alueita. Neuvottelijat oli sitä varten kutsuttu Moskovaan, mutta oli aivan yksimielinen päätös, että maa-alueita ei anneta. Sillä siitä seuraisi koko maan menetys pala palalta, sillä näinhän oli käynyt aina siellä, missä vaatimuksiin oli suostuttu. Mutta uskottava oli, kun koko rajan leveydeltä alkoi lappaa piippolakkia tälle puolelle. Massiivisen hyökkäyksen alta jouduttiin aluksi vetäytymään. On eräs emäntä, jonka kanssa olen jo hetken keskustellut. Hän on emäntä Marja Kuusela Koiviston Kiiskilästä. Hän on kertonut matkastaan ja koska on hyvä, että tekin siellä
Suomen rintamailla saatte kuulla, minkälaista tämä matkanteko on, niin pyydän häntä nyt tässä toistamaan kertomuksensa. Kertokaapa nyt, millä tavoin tuo lähtö tapahtui siellä ja koska. Lähtö tapahtui eilen aamulla kotoon lähtö. Puolen tunnin sisällä pääsy kylään. Kylästä lähtö yhteisillä voimilla kaikki yhtä aikaa, ettei kukaan saanut erota. Niin, että siis yhdessä ryhmässä lähtö. Ja hevosjono oli, lehmät hevosin perässä joka hevosella. Ja hevoset seurasivat toisiaan 50 metrin välimatkoita. Niin. Ettei tule jotakin semmoista uhkaa. Niin. Ilman vaaran tappaa. Aivan. No näittekö siinä matkan varrella vihollisen koneita? Ei nähty. Vielä Kurkelaan kyllä. 5 kilometrin matkaa sitten vasta tuli. Sitten me astuttiin metsään pieniä lapsien kanssa. Niin. Näin rauhan ajan lasten on mahdoton tajuta sitä hätää, jota tunsivat ne, jotka suinpäin joutuivat jättämään kotinsa ja pakenemaan suurten vihollisjoukkojen alta kohti tuntematonta. Löytyykö mistään suojaa lapsille? Löytyykö ravintoa ja lämmintä, kun kaikki jouduttiin kiireellä jättämään? Autot, jotka ovat tiellä, huikilisivat nopeasti ilmasuojiin. On 2 tummakilpistä lentokonetta, jotka eivät suinkaan ole kovin korkealla, niin kuin luulisi, vaan tulevat aivan tätä kohti. Ne ovat 2 tummaa hävittäjää. Tässä kohti konekiväärillä miehet siirtyvät nopeasti kirkolle suojiin. Josta on ammataan kuuluu kaikki lentänsä. Nopeasti kukaan ei liikku. Tulevat aivan kuun lähtöä yläpuolella. Nyt minäkin juoksin kirkolle suojaan tuossa lähellä. Mitä oli aikaa siihen on. Koitan saada kuitenkin tämän johdon mukana, niin että voin kertoa tunnelmia siellä. Nyt olen Sirpalle suojassa. Täällä on muutamia poikia. Ehtikö kaikki tänne, niin tapahtui mitään? Yksi haavoittu. Jonka haavoittu? Kuka eikö se Niemelä? Ja missä sen? Hän on täällä nurkassa. Niemelä, hei, miten teille kävi? Vähän se meni tuossa käsivarjasta KK luoti läpi yksin. Tuottahan on reikä hihassa. Ja verta tulee tuolta ihan suusta. Tiedän, mitä sen sidottamaan sen opettajan. Näin koettiin Pekka Tiilikaisen selostamana venäläisten yllätyslentohyökkäys Märkäjärvellä joulukuussa 1939 talvisodassa. Sodassa, johon Suomi ei vielä uskonut joutuvansa. Neuvostoliiton luultiin syksyllä käyvän Suomea vastaan vain hermosotaan, ilman että se ryhtyisi aseelliseen hyökkäykseen. Evakuoitu siirtoväki, kuten muukin siviiliasutus, joutuivat yhtä lailla kuin sotilaatkin hyökkäävien lentokoneiden konekiväritulitukseen ja pommien kohteiksi. Meidän ei tarvitse todistella syyttömyyttämme tämän sodan syttymiseen, sillä Kansojen liitto, jossa oli edustettuna 49 maata, yksimielisesti totesi hyökkääjän ja 40 sen jäsentä tuomitsi Neuvostoliiton erotetuksi Kansainliitosta. Ja kun asiamme on yhteinen koko sivistyneelle maailmalle, niin uskomme, ettei sivistyskansat voi jättää meitä yksin tälle rintamalle. Suomen kansa ei voi väistyä väkivallan edessä, sillä me käsitämme, että jos oikeusperiaatteet jätetään mielivallan tallattavaksi, niin silloin ihmiselämä on arvoa vailla ja vanha länsimainen sivistys menettänyt kantavimman kulmakivensä. Me emme kiellä, etteikö meidän sydämellä ole lähinnä omat kotimme, isänmaamme, sivistyksemme ja koko yhteiskuntajärjestys, johon olemme kastaneet kiinni, jota nyt aiotaan tuhota. Mutta juuri näiden arvojen avulla me olemme antaneet osamme maailman kulttuuriin ja sen tähden uskallamme myös toivoa, että näitä yhteisiä sivistysarvoja ja oikeusperiaatteita myös yhdessä suojataan. Niiden vartijana seisoo nyt ase kädessä
Suomen puolustusvoimat hyökkääjää vastaan, jonka päämääränä on tuhota itsenäisyytemme ohella myös nämä yhteiset arvot. Sallivatko sivistyskansat tämän tapahtuman? Talvisodan ajan presidenttimme Kyösti Kallio vetosi siinä maailman sivistyskansojen omaan tuntoon. Kun suomalaisilla ei juuri ollut panssaritorjunta-aseistusta, joutuivat puolustajat nopeasti vetäytymään hyökkääjän edestä. Suomussalmella venäläiset saavuttivat jo Kirkonkylän ja Lapissa hyökkääjä lähestyi uhkaavasti Kemijärveä 2 tietä pitkin. Sodan käännekohdaksi Laatokan pohjoispuolisella rintamalla muodostui Tolvajärven voitto 12. päivänä joulukuuta. Täällä everstiluutnantti Pajarin johtama tamperelaisrykmentti löi rajulla vastahyökkäyksellä venäläiset, joita ajettiin takaa 40 kilometriä. Tolvajärven voitto rohkaisi vetäytymisten ja tappioiden masentamat mielet. Joulukuun lopulla kuultiin uskomattomia voiton sanomia Suomussalmelta. Raatteen tiestä tuli neuvokkaalle eversti Siilasvuolle ja hänen joukoilleen Voiton tie. Tämän tienpätkän nimi oli vuoden 1940 alussa lukemattomien suomalaisten huulilla ja monien ulkomaisten lehtien palstoilla. Mutta jo parin viikon päästä maailma sai kuulla ällistyttäviä uutisia. Kansainvälinen lehdistö oli lähettänyt reporterinsa Helsinkiin. Näissä itärintaman taisteluissa suomalaiset kehittivät korpitaktiikan, joka tuli pian hyvin kuuluisaksi, niin sanotun mottisodan. Pohjoisesta päin he saartoivat Laatokan rantaa edenneet venäläiset joukot pieniin osiin ja etenivät niin kauas etelään, että katkaisivat niiden huoltotien. Sitkeät venäläiset kaivautuivat kuitenkin saarrettuina asemiinsa ja useat motit pystyivät pitämään puolensa sodan loppuun saakka. Kaikkiaan 7 mottia tuhottiin ennen sodan päättymistä, mutta Kitelän suurmotti ja pari pienempää mottia säilyivät. Kuhmon rintamalla 1 neuvostodivisioona saarrettiin helmikuussa lukuisiin motteihin, mutta näistä Kuhmon moteista ainoatakaan ei ennätetty laukaista ennen rauhan tuloa. Talvisodan ihmeen tekivät sekä Suomen urhoolliset sotilaat että ulkomaiset sotakirjeenvaihtajat. Heidän päivittäin lähettämänsä tiedot levisivät erittäin nopeasti maailman lehtiin ja radiouutisiin. Toisen maailmansodan alkuvaiheen uutispula antoi lähtökohdan Suomen taistelun suurelle julkisuudelle. Koska päärintamalla Saksan ja Ranskan rajalla oli hiljaista, sotauutisia odotettiin herkeämättä pohjoisessa lumen ja pakkasen keskellä käytävästä sodasta. Olosuhteiden ankaruus ja outous ulkomaalaisille kirjeenvaihtajille antoi erikoista pohjaväriä länsimaisen sivistyksen etuvartiona pidetyn pienen maan taistelulle idän suurvaltaa vastaan. Kuva, joka talvisodan tapahtumista muodostui ulkomailla, oli sävyltään vahvasti romanttinen. Monille ulkomaalaisille Suomi merkitsi talvella 40 pohjoisessa sijaitsevaa ihmemaata. Moraaliset tunteet pienen kelpo Suomen puolesta vyöryivät esiin. Esimerkiksi amerikkalaiset lehdet puhuivat vertauskuvallisesti Daavidin ja Goljatin välisestä taistelusta. Seuraavassa välähdyshotellikämpissä joulukuun 30. päivänä pidetystä päämajan tiedotustilaisuudesta ulkomaalaisille sotakirjeenvaihtajille. Näin luotiin talvisodan ihmettä. Helsingissä olevat ulkolaiset sanomalehtimiehet ovat kokoontuneet tavanmukaiseen vastaanottoonsa eräässä hotellissa täällä Helsingissä. Tilaisuuden on järjestänyt valtioneuvoston tiedotuskeskus. Täällä on kova hälinä vihreäverkaisten pöytien ympärillä. Kaikkien Baabelin kielten sekamelska hallitsee ja vallitsee. On tuskin kieltä, jota täällä ei nyt juuri kuulisi puhuttavan. Täällä on huolettomia, parkkiintuneita lehtimiehiä.
ja joukossa myöskin useita pirteitä nuoria naisreporttereita, joita eri maiden sanomalehdet ja suuret uutistoimistot ovat lähettäneet sotakirjeenvaihtajikseen tänne Suomeen. Päämajan tiedonanto on juuri jaettu erikielisinä käännöksinä läsnä oleville, ja lehtimiehet ovat hyökänneet. Vuoden 1940 alkaessa oli raskaita tappioita kärsineet neuvostojoukot kaikkialla pysäytetty. Puna-armeijan kärsimät takaiskut ja sen heikko menestys koko rajan mittaisessa hyökkäysoperaatiossa pakottivat neuvostojohdon tammikuussa tarkistamaan aikaisemman Suomen nopeaan valloittamiseen tähdänneen hyökkäyssuunnitelmansa. Jos Suomen kukistaminen oli tähän saakka ollut lähinnä Leningradin sotilaspiirin tehtävänä, niin nyt siitä tuli koko suurvallan asia. Tärkeimmillä hyökkäyssuunnilla joukkojen määrä tammikuun aikana 2- tai 3-kertaistettiin. Kaikkiaan oli Puna-armeijalla helmikuussa talvisodan rintamilla noin 1 miljoona sotilasta ja muun muassa 3000 panssarivaunua. Laatokan pohjoispuoliselle rintamalle tuotiin 3 siperialaista lumisiin olosuhteisiin tottunutta divisioonaa. Puna-armeijan vereksiä voimia vastaan Suomi pystyi täydentämään armeijaansa vain 50 000 sotilaalla, niin että sen puolustusvoimat käsittivät 250 000 miestä. Ennen helmikuun hyökkäyksen alkua neuvostojoukkojen vahvuus oli suomalaisiin verrattuna täten 4-kertainen ja muun muassa tykistön määrä noin 10-kertainen. Karjalan kannaksella käytiin koko tammikuun ajan asemasotaa, jossa hyökkääjän päätarkoituksena oli väsyttää puolustajat asemissaan. Samalla Puna-armeija valmistautui suurhyökkäykseen, joka alkoi helmikuun alussa. Neuvostoliiton hyökkäysvoima suuntautui kannakselle ja muilla rintamilla pyrittiin vain sitomaan suomalaisia joukkoja. Ratkaisuun pyrittiin ennen muuta Summan rintamaosalla, jossa Mannerheim-linja vetäytyi mutkalle kohti Viipuria. 2 viikkoa kestäneiden ankarien taistelujen ja kovien tykistökeskitysten jälkeen venäläisten onnistui helmikuun puolivälissä saada aikaan Summassa pysyvä läpimurto. Suomalaisten oli jätettävä pääpuolustusasema ja ryhdyttävä vetäytymään. Summan taistelun tuloksen ratkaisivat suurelta osalta panssarivaunut ja tykistö. Venäläinen tykistö jauhoi rikki suomalaisten puolustuslaitteet ja panssariesteet. Hyökkäyksessä venäläiset käyttivät Summassa satoja panssarivaunuja ja suomalaisten panssaritorjunta-aseistus oli hyvin puutteellinen. Nämä olivat alkuperäisiä ääniä Kannaksen rintamalla äänitettyjä. Siellä joukossa ei ole todellakaan mikään hauska olla, sillä tilanne on todellinen. Ennen helmikuun puoliväliä Neuvostoliitto ilmoitti rauhanehtonsa. Se vaati tukikohdan vuokraamista Hankoniemestä ja luovutettavaksi koko Karjalan Kannaksen ja Laatokan pohjoispuolisia alueita. Hallituksen rauhan kolmikko oli pääministeri Risto Ryti, ulkoministeri Väinö Tanner ja salkuton ministeri J.K. Paasikivi. Rauhansopimus allekirjoitettiin kello 2 maaliskuun 13. päivän vastaisena yönä.
Aseet talvisodan rintamilla vaikenivat maaliskuun 13. päivänä kello 11. Näissä Moskovassa viime päivinä käynnissä neuvotteluissa ovat Neuvostoliiton edustajat esittäneet rauhanehtonsa. Nämä ehdot ovat odottamattoman raskaat niihin saavutuksiin verrattuna, joita vihollinen täänastisella sodallaan on saavuttanut. Ne ovat myöskin paljon suuremmat kuin mitä Neuvostoliiton taholta syksyllä esitettiin Leningradin turvaamisen nimessä. Edustajamme ovat neuvotteluissa koettaneet saada näihin ehtoihin lievennystä, mutta ilman tulosta. Suomen suostuttua on rauhansopimus voitu viime yönä allekirjoittaa ja samalla on päätetty, että vihollisuudet lakkaavat tänä päivänä. Näin siis puhui talvisodan ulkoministeri Tanner Suomen kansalle rauhanteon jälkeen. Keväällä vuonna 1940 pidettiin Leningradissa paraati talvisodassa saadun voiton kunniaksi. Kuunnelkaamme laulua ja sen sanoja tästä voiton paraatista. Läpi metsän, suon ja lumen on valloitettu vankat varustukset, murskattu julma vihollinen. Puna-armeija, rauhan tuki. Puna-armeijaa ylistää kansa. Kuolemaa uhmaten lähtee taisteluun puna-armeija. Tankit ovat palanneet yli jokien, lentokoneille ei ollut esteitä. Kaikkialla tiedetään, ikuisesti valloittamaton on kaupunki Leningrad. Maahan palannut. Mutta minkälainen rauha? Tämän jälkeen joutuu maamme jatkamaan elämäänsä silvottuna. Sen vanhat rajat on siirretty. Elintärkeitä alueita joudutaan luovuttamaan, muun muassa tärkeitä teollisuus- ja maanviljelysalueita. Luovutetuilla alueilla asunut väestö joutuu hakemaan itselleen uusia asuinsijoja. Kuitenkin on rauha hallituksen mielestä parempi kuin epävarman sodan jatkaminen. Rauhan ehdot olivat Suomelle kovat. Niitä pidettiin suorastaan traagillisen raskaina, ja maa otti ne vastaan suruliputuksella. Sodan jälkilaskuna Suomen oli Moskovan rauhassa luovutettava Neuvostoliitolle Karjala, niin sanottua Pietari suuren rajaa myöten, joukko Suomenlahden saaria, osia Kuusamosta ja Sallasta sekä osa Kalasta ja Saarentoa. Lisäksi Suomen oli vuokrattava Neuvostoliitolle tukikohdaksi Hankoniemi. Rajan taakse jäi 3 kaupunkia, Viipuri, Käkisalmi ja Sortavala, muun muassa Enson ja Wärtsilän tehdasyhdyskunnat, huomattava osa rautatieverkostoa sekä myös osa Saimaan kanavaa. Samoin kuin Hangosta siisivät suomalaiset luovutetulle alueelle jäävien teollisuuslaitosten koneita pois muualtakin, mutta rauhansopimukseen vedoten Neuvostoliitto vaati myöhemmin koneet ja laitteet palautettaviksi. Rauhansopimuksen sanamuodon mukaan taloudelliset laitokset nimittäin oli jätettävä paikoilleen. Luovuttamisvaatimus koski kuitenkin myös valtion rautateidenkin liikkuvaa kalustoa Neuvostoliiton haltuun siirtyvillä alueilla. Ja omia sankarivainajia muistellessa on otettava huomioon, että se Karjalan kansa, joka nyt kodittomana harhailee, on tämän ohella kantanut ainakin yhtä suuren veriuhrin kuin muu Suomi. Ja kaiken huippuna menettänyt kotinsa ja kotiseutunsa sekä kaiken sen, mitä ovat oppineet pitämään rakkaana. Ja sitäkään ei ole syytä unohtaa uhrin suuruutta arvostellessa, että tässä on kysymys maakunnasta, jota tuo kansa on rakastanut niin syvästi
ja tunteellisen hellästi, että tuskin me muut heimot voisimme tästäkään heille vertoja vetää. Suomen taloudellista asemaa vaikeutti myös keväällä 1940 käynnissä olevan suursodan kulku. Kun Saksa valtasi Tanskan ja Norjan, Suomen meriyhteydet länsivaltoihin supistuivat, Itämeren muututtua Suur-Saksan sisämereksi. Kauppa länsivaltojen kanssa rajoittui nyt niihin tavaramääriin, jotka Petsamon sataman ja sinne johtavan Jäämerentien kuljetuskapasiteetti salli. Petsamon Liinahamarin satamaan johtavalla reitillä saattoikin liikennöidä parhaimmillaan jopa 1500 kuorma-autoa. Kesäkuussa allekirjoitettiin uusi kauppasopimus Saksan kanssa. Se takasi eräiden elintärkeiden tarvikkeiden saannin ja antoi toiveita yleisemminkin Suomen ja Saksan suhteiden lämpenemisestä. Huhtikuussa 1940 sota tuli uuteen vaiheeseen. Salama-hyökkäyksellä Saksa miehitti Tanskan ja Norjan. Molemmissa maissa syntyi pian saksalaisia vastaan voimakas vastarintaliike. Toukokuussa 1940 Hollannin ja Belgian miehittäminen. Kesäkuussa murtui myös Ranskan vastarinta ja Ranska antautui saksalaisille. Saksa oli nyt Euroopan mantereen valtias. Hitler julisti, että jos Englannin ilmavoimat pommittavat Saksan kaupunkeja, niin saksalaiset pudottavat Englantiin vielä enemmän pommeja ja hävittävät maan tasalle heidän kaupunkinsa. Dann werfen wir jetzt in eine Nacht 150, 180, 230, 300, Saksa oli kesällä 1940 Euroopan ehdoton mahtitekijä, ja tämä seikka heijastui tuon hetken kansainvälispoliittisessa tilanteessa kaikkien valtioiden toimintaan. Saksan laajenemista ja vaikutusvallan kasvua pelkäsi nyt, kuten jo monta vuotta aikaisemminkin, ennen muuta Neuvostoliitto. Neuvostoliitolle tuli nyt entistä tärkeämmäksi vahvistaa otettaan länsirajansa takana olevien pikkuvaltioiden suunnalla. Tämä johtikin sen miehitysoperaatioon Baltian maissa. Välirauhanteon jälkeen alkoivat venäläiset keksiä yhä uusia ja uusia vaatimuksia Suomelle. Luovutettavaksi Suomen ainoa merisatama Petsamo, suuri Enson tehdaskompleksi kokonaan, rautatieyhteys Neuvostoliitosta Hankoon ja Sallan radan kiireellinen rakentaminen ynnä muuta. Suomalaisten asennoituminen näihin vaatimuksiin oli torjuva. Me koettiin kaikki lisätaakkoina. Petsamo koettiin yritykseksi katkaista Suomen yhteydet valtamerille. Suomen ainoa valtamerisatamahan oli Petsamossa. Neuvostoliitto nimenomaan ilmoitti olevansa Petsamosta kiinnostunut poliittisista syistä eikä niinkään nikkelin takia, jota sillä oli omasta takaa. Tähän Neuvostoliitto ei näyttänyt suostuvaiselta, mutta asia oli jo venynyt niin pitkälle, että jatkosota syttyi ennen kuin asiassa tuli ratkaisua. Saksa hyökkäsi Venäjälle 22. päivänä kesäkuuta vuonna 1941. Samana päivänä alkoivat venäläiset lentokoneet pommittaa Suomen kaupunkeja. Sota ei valtakuntien välille julistettu lainkaan. Pääministeri vain totesi pari päivää myöhemmin radiossa, että olemme joutuneet jälleen sotaan. Että ne olisivat saattaneet lamauttaa Suomen liikenteen äkillisellä hyökkäyksellä. Kyllä, siinähän oli ajateltavissa sellainen ratkaisu, että kauttakulkujoukot ottaisivat risteysasemat haltuunsa ja samaan aikaan lähtisi hyökkäys kaakkoisrajalta ja Hangon tukikohdasta ja sen lisäksi samaan aikaan pelättiin Suomi-Neuvostoliitto seuran, Suomen Neuvostoliiton rauhan ja ystävyyden seuran mellakoita, jotka uskottiin tarkoitetuksi lamauttamaan kaupunkikeskuksien toimintaa. Minkälaisten päämäärien ja tarkoitusperien te dosentti Manninen näki sitten olleen Neuvostoliiton
Suomea vastaan harjoittaman painostuksen takana? Katsoisin, että Neuvostoliitto pyrki estämään nimenomaan muiden valtojen sekaantumisen Suomen asioihin turvaamalla itselleen ne kohdat Suomesta, jotka tuntuivat strategisesti tärkeiltä, eli pitämällä Suomenlahden suu vahvasti hallussaan. Tähän liittyivät Hangon tukikohta ja Ahvenanmaa, ja sitten toisekseen ottamalla Aran nikkelikaivosalueen valvontaansa. Nuo viikot olivat suomalaisille äärettömän raskaita ja peloittavia, mutta kun sota oli jälleen syttynyt ja saksalaiset etenivät häkellyttävän nopeasti syvälle Venäjälle, alkoivat suomalaisetkin valloittaa entisiä alueitaan takaisin. Vanha raja saavutettiinkin noin 2 kuukaudessa. Menestyksen huumassa hyökkäystä kuitenkin jatkettiin aina Suomenheimon asuinalueen rajoille saakka. Tälle rajalle jäätiin asemiin ja alkoi asemasotavaihe. Hangosta venäläiset ajettiin pois heti sodan alussa. Aamu kesäkuun 25. päivä 1941. Joukko lentäjiä istuu Selänpään lentokentän laidassa teltassa pienessä mäntymetsikössä ja pohtii niin maailman kuin omia päivän asioitaan. Sotahan alkoi meidän kohdalta, meidän hävittäjälaivujen kohdalta, niin aivan yllättäen. Mitään ennakkotietoa, että sota alkaa, ei ollut meille ohjaajille virallisesti annettu. Kyllähän me tietysti tiesimme tämän maailmantilanteen, mikä se on, mutta minkäänlaisia ohjeita ei ole annettu, että jos sota syttyy, jos ei silloin vielä viholliskoneita, vaan vieraita koneita ilmestyy Suomen ilmatilaan. Halo. Suuri pommikonemuodostelma Inkeroisissa. Suunta luoteeseen. Lentokorkeus noin 1500 metriä. Koneet pudottaneet pommeja Inkeroisiin. Siinä ne ovat. 18 SP-pommittajaa moitteettomassa muodostelmassa. Pommikone leimahtaa tuleen, painuu pystysyöksyä ja iskeytyy sitten pystysuorassa asennossa alla olevaan laakean kallioon, jolloin koko sen pommilasti räjähtää sellaisella voimalla, että noin 100 metrin päässä samalla kalliopohjalla oleva omakotitalo päättää pois perustukselta. Näitä tamantapaisia taistelutilanteita tuli sitten kyllä riittämään Suomen vähille torjuntalentäjille. Sodasta itsestään ei ole kovinkaan hauskaa kertoa, jotta sivutamme sen vain lyhyin maininnoin. Saksalaiset olivat aluksi niskan päällä, mutta vähitellen menettivät taisteluotteensa. Yhdysvallat tuli mukaan sotaan siten, että se alkoi laivata valtavasti asemateriaalia venäläisille. Suomi sai vain hiukan ostaa asemateriaalia ja ruokaa Saksasta, joka oli ainoa Suomen kauppakumppani. Nyt, vaikka talvisodan ahdistavammassakaan tilanteessa Saksa ei antanut meille ruutihippustakaan. Keväällä 1944 suurvalta Neuvostoliitto oli koonnut valtavan määrän Amerikasta saamansa asemateriaalia, tykkiä ja tankkia Karjalan kannakselle. Kesäkuun 9. päivän aamuna se aloitti sellaisen pölläkän kannaksen alueella, että sieltä oli aivan pakko lähteä, jos yleensä elävänä pääsi. Valtavalla voimalla aloitettu hyökkäys sitten myöhemmin tyrehtyi suomalaisen puolustukseen. Ja painostuslinjoja vastaan helpottui siinä vaiheessa, kun venäläisten oli kiireesti vietävä tykkinsä ja tankkinsa Saksan rintamalle, etteivät amerikkalaiset olisi keränneet ennen heitä Berliiniin.
Eräänä luonteenomaisena piirteinä vihollisen hyökkäystoiminnalle Kannaksen suurtaistelussa kuluneena kesänä on ollut se, että vihollinen on erittäin nopeasti muuttanut hyökkäystensä painopisteitä. Näin on tapahtunut koko Kannaksen rintamalla. Eräs tällainen paikka, missä vihollinen on jo pidemmän aikaa painanut ja voimakkaasti pyrkinyt murtamaan linjamme, on Äyräpään sillanpääaseman luona ja sitten sen jälkeen Vuosalmen sillanpää, jonka vihollinen on saanut Vuoksen tälle rannalle perustettua. Olemme nyt mikrofonin kanssa niiden joukkojen parissa, jotka ovat nämä taistelujen kuumimman helteen kestäneet sekä Äyräpään sillanpääasemassa että nyt Vuosalmessa. Nämä joukot ovat toissapäivänä päässeet lepoon, nauttimaan hyvin ansaitsemansa lepoa, keräämään voimia alkaväen suurkamppailun varalle. Ennen kuin ryhdyn keskustelemaan tämän joukko-osaston miesten kanssa, minulla on tilaisuus pyytää joukko-osaston komentajaa muutamin sanoin luonnehtimaan meille tilannetta ja taistelujen kulkua ensin Äyränpään sillanpään asemassa ja sitten nykyisessä vihollisen sillanpääasemassa Vuosalmessa. Viivitysvaiheen päätyttyä asettui joukkoni puolustukseen Äyräpään sillanpääasemalle. Puolustusasema oli edullinen, korkeat harjanteet, mutta sillä oli myöskin sillanpääaseman heikkoudet takana vesistö. 4.6. varhain aamulla aloitti vihollinen erittäin vahvoin voimin panssareitten ja satojen lentokoneiden tukemana suurhyökkäyksen. Hyökkäykset torjuttiin verisissä taisteluissa käsikranaattein, kanepistolein suoritetuissa kiivaissa vastahyökkäyksissä tuhottiin suuria osia vihollisen hyökkäyksiä. Hyvät kuuntelijat, nämä joukko-osaston, nämä miehet ovat urhoollisesti taistelleita joukkoja. Tässä lähelläni on luutnantti Viika, joka on kuulemin, hän on panssareita tuhannut täällä Vuoksen tuolla puolella Äyräpään sillanpäässä. Montakohan panssaria tämä luutnantti Viika on tuhannut? Minä tuhosin 2 panssaria yksin ja 5, ja sitten 3 panssaria 3 miehen kanssa yhteensä 5 oli tuhoamista. Niin, ja ne kaikki täällä Äyräpään sillanpäässä? Kaikki oli Äyräpään sillanpäässä. Olisikohan teille jotain? Suomen puolelta taas Jahvetti Kilpeläinen vastaili heille verraten lutsakkaaseen tapaansa. Suomen kansalaiset. Saksalainen fasismi toi teille nälän ja uuden mielettömän sodan Neuvostoliittoa vastaan. Nouskaa taisteluun saksalaista fasismia ja sen palkkarenkeä ryhiä ja mannerheimia vastaan, jotka ovat todellisia syyllisiä Suomen kansan kärsimyksiin. Taistelkoon saksalaiset ja heidän harvalukuinen suomalainen käsijoukkonsa yksinään punaista armeijaa vastaan, koska selkänsä syyhyy. Suomen armeijan työläis- ja talonpoikaissotilaat tulevat tuon ensimmäisen komppanian esimerkkiä seuraten yhä suuremmin joukoin siirtymään punaisen armeijan puolelle tai piilottautumaan Suomen metsiin ryhtyäkseen sopivan hetken tunnen taisteluun saksalaisten karkoittamiseksi maasta ja heidän suomalaisten käsiriensä poistamiseksi vallasta. Tuosta propagandasta puheen ollen täytyy muuten sanoa, että siinä osataan pistää asiat kerta kaikkiaan sekaisin. Niinpä tässä muutamia päiviä sitten Neuvostolan radio paasasi täyttä päätä, mitä kaikkia pahaa me mukaan olemme tehneet amerikkalaisille. Ja näin siitäkin huolimatta, että sellaista ei ole tapahtunut. Mainittakoon vain esimerkin vuoksi, että kaipa meidän joukkojemme olisi ollut melko helppoa mennä pidemmällekin vuosien 1941-1942 vaihteessa, jolloin liikenne etelään päin olisi tietysti katkenut kuin leikaten. Mutta sitä ei tehty. Ja miksi ei tehty? Koska se meidän maamme kannalta ei ollut välttämätöntä. Me halusimme siirtää taistelut pois vain oman maamme alueelta ja saada sellaiset asemat, joissa vähälukuinenkin joukkomme voi kestää paremmin hyökkäyksiä vastaan. Ja saman vuoden helmikuussa venäläinen oli tehnyt voimakkaan yrityksen Suomen lannistamiseksi. Monena iltana peräkkäin se teki erittäin vahvoin lentopommituksen hyökkäyksiä Suomen kaupunkeja vastaan.
Helsinkiä vastaan iltaa kohti saattoi olla 300 konetta liikkeellä. Helsingin ilmapuolustus oli kuitenkin järjestetty aivan uudella tavalla. Ilmatorjunta oli tällä järjestelyllä niin tehokas, että koneet eivät päässeet päälle, vaan pudottivat pomminsa mereen. Vain ehkä 4% pommeista putosi kaupungin alueelle. Niinpä valvontakomissiokin myöhemmin hämmästyi, kun Helsinki ei ollutkaan aivan mäskänä niin kuin sen olisi pitänyt olla. Suurimman painostuksen hetkellä Suomi pyysi asetäydennystä Saksalta. Hitler pani ehdoksi sen, että Suomi ei saa väistyä Saksan rinnalta, vaan sen on taisteltava yhdessä Saksan kanssa ratkaisuun saakka. Ryti kävi sisäisen taistelun itsensä kanssa. Lopulta hän antoi lupauksensa, että niin kauan kuin hän johtaa Suomea, se ei tule väistymään eikä etsi erillisrauhaa. Mutta heti kun saatiin välittäjävaltion Ruotsin kautta kuulla, että Moskova on lakannut vaatimasta ehdotonta antautumista, alettiin rauhan tunnustelut. Presidentti Ryti erosi. Marsalkka Mannerheim valittiin uudeksi presidentiksi ja rauhanneuvottelut käynnistettiin. Rintamalla oli täysi jylinä päällä, kun Suomen neuvottelijat lensivät Tukholman kautta Moskovaan. Tekikö Ryti siis jotenkin halpamaisesti pettäessään sopimuksen saksalaisten kanssa? Tätä mietittäessä on hyvä muistaa, että jo ennen talvisotaa Saksa oli myynyt sekä Suomen että Baltian maat ja Puolan ryssen raadeltavaksi. Saksa ei suostunut myymään suomalaisille minkäänlaista aseistusta silloin, kun pyysimme siltä apua suurimman hädän hetkellä. Vasta sitten, kun sen omiin sotasuunnitelmiin sopi, se sitoi Suomen liittolaisekseen. Ja Hitler olisi halunnut kaikin keinoin Suomen tuhoutuvan, jos Saksakin tuhoutuu. Rytillä oli siis edessään todella erittäin vakava ratkaisu. Ja johtajan yltiöpäisyys se johtikin sitten saksalaisten tuhoon. Me olemme nykyisen maailmansodan yhteydessä jo kahdesti joutuneet asein puolustamaan vapauttamme. Kerran olemme kokeneet erikoisrauhankin vaikutuksia. Eri vaiheissa olemme ystäviltämme saaneet merkityksellistä apua ja kannatusta, joka on meitä rohkaissut ja tehokkaasti tukenut ja jolle osaamme antaa täyden arvon. Tähän saakka olemmekin kaikesta selviytyneet. Toisin kuin useat muut pienet kansat, voi Suomen kansa edelleen itse päättää asioistaan. Mutta nykyisessä vaiheessa meidänkin asemamme jälleen on vakava. Sanottakoon vielä, että presidentti Rytin tekemän sopimuksen jälkeen vasta Saksalta saatiin erittäin merkittävää aseapua. Tämä suorastaan pelasti Suomen itsenäisyyden. Se pelasti monen minunkin tuntemani suomalaisen sotilaan hengen. Se pelasti Suomen ehdottomalta antautumiselta, vaikkakin Ryti joutui tekemään sopimuksen lähes Stalinin vertaisen hirmuhallitsijan kanssa. Suomi elokuun 2. päivänä 1944. Presidentti Ryti luopunut toimestaan. Uudeksi presidentiksi Suomen marsalkka Mannerheim. Hänet määrätään toimeen lailla ilman vaalia. Minä, Gustav Mannerheim, jonka Suomen kansa on valinnut Suomen tasavallan presidentiksi, vakuutan täten, että minä presidentin toimessani tulen vilpittömästi ja uskollisesti noudattamaan ja voimassa pitämään tasavallan valtiosääntöä ja lakeja. STT:n uutisia. Eilen puolen päivän aikaan allekirjoitettiin Moskovassa toiselta puolen Suomen sekä toiselta puolen Neuvostoliiton ja Iso-Britannian kesken solmittu välirauhan sopimus. Nyt solmitun sopimuksen mukaan vuoden 1940 rauhan rajat tulevat jälleen voimaan. Petsamon alue luovutetaan kokonaisuudessaan Neuvostoliitolle sekä Porkkalan alue vuokrataan 50 vuodeksi. Tämän lisäksi Suomi sitoutuu suorittamaan sotakorvausta Neuvostoliitolle $300 miljoonan arvosta. Maassa vielä olevien saksalaisten aseista riisumiseen on heti ryhdyttävä sekä myös oman armeijamme demobilisoimiseen. Hyvät kuuntelijat, nyt on tällä kertaa syyskuun 4. päivä ja kello on 7:05 aamulla. Olemme täällä Tolvajärvestä vähän eteenpäin Ristisalmen sillan vasemmalla puolella ampumahaudassa,
Ja niin kuin te kaikki tiedätte, niin nyt pitäisi olla jonkinlainen rauha, mutta ainakaan täällä, niin kuin äänestä kuulette, ei tällä hetkellä vielä sitä kuitenkaan ole. Joukot ovat täällä saaneet ilmoituksen, että kello 7 aamulla on lopetettava ammunta, mutta niin kuin mainitsin, kello on nyt 7:55, ja siitä huolimatta vielä vihollinen laskettelee tuolla konepistoilla ja konekivärillä, melkeinpä saa sanoa täyttä häkää. Eihän suurvallan itsetunto siitä kärsinä, jos vaikka jonkin aikaa rauhanteon jälkeenkin ampuu sellaista pikkuvihollista, joka ei millään meinaa lannistua väkevämpänsä edessä. Me ilmoitimme ensiksi, että suomalaiset joukot vetäytyvät vuoden 40 rajan taakse 23. päivä kello 12 mennessä. Ja että vetäytyminen alkaa 21. päivä kello 12. Meikäläisillä joukoilla, jälkijoukoilla on ollut kaunis tapa tullessaan ja läpi kirkon seutujen ja jättäessään ne taaksensa vieraan haltuun. He pitävät lyhyen hartaushetken kirkon luona tai sankarihaudalla. Tämä on taistelujoukkojen viimeinen tervehdys sankarivainajina tässä sodassa kaatuneille tovereilleen. Tällainen hetki vietetään paraikaa. Hetken kuluttua alkaa Jääsken sankarihaudalla. Jälkijoukkona täällä on JR 49, ensimmäinen pataljoona, joka paraikaa on avoneliössä Jääsken sankarihaudan ympärillä. Sotilaat, Suomen miehet, olemme raskaalla marssillamme kokoontuneet paikkakunnan sankarivainajan lepopaikalle. Niiden miesten viimeisten lepopaikan ääreen, jotka ovat antaneet kaikkensa tämän maan ja tämän kansan vapauden ja elämän puolesta. Taistelumme näyttää tällä haavaa päättyneen. Se on ollut pitkä ja raskas ja vaatinut paljon uhreja. Nyt oli vuorostaan Saksan sodan johdolla syytä raivostua röyhkeille suomalaisille. Vetäytyvät saksalaiset suorittavat hävityksiä. Pohjois-Suomesta saatujen tietojen mukaan ovat saksalaiset vetääntymisensä yhteydessä suorittaneet eri tahoilla hävitystöitä. Hyrynsalmella he ovat hävittäneet muutamia taloja. Suomussalmella he ovat polttaneet Vuokin tien suunnassa Haukilan, Palovaaran, Kuivassalmen ja Salmelan talot. Kirkonkylän pohjoispuolella on poltettu Hulkonniemi ja Ämmänsaari, Poussussa, Määttälänvaarassa, Vuotungissa, Meskusvaarassa, Pukatissa ja Paanajärvellä. Sodan vuosina kaikki ulkomaankauppa oli pysähdyksissä paitsi Saksan kanssa. Ja Saksa saikin sanella, miten Suomen tuli käyttäytyä sodan aikana. Se kiristi tahtonsa mukaan, milloin nälällä, milloin muulla puutteella. Juuri ja juuri pysyttiin hengissä. Mutta sodan päätyttyäkin kesti vielä monia vuosia sellaista aikaa, että paljolla rahallakaan ei saanut ostaa vaatteita, kenkiä, ruokaa, puhumattakaan hedelmistä tai kahvista. Kaikki tuotanto, jota maa pystyi tuottamaan, vietiin Venäjälle sotakorvauksena, täysin ilmaiseksi. Kommunistit vaativat, että sotakorvaukset on pantava niiden maksettavaksi, jotka sodan ovat aiheuttaneet. Mutta miten heidät olisi saatu vedettyä siitä vastuuseen? Hehän istuivat vahvan suojavartion turvissa Kremlin muurien sisällä. Huomio, täällä Rovaniemi. Lapin läänin asukkaat. Kuten kaikki olette sanomalehdistöstä huomanneet, on tapahtumien pyörä viime päivinä erittäin nopeasti pyörinyt. Nyt ovat asiat tällä kerhiittyneet niin pitkälle, että meidän on jätettävä rakkaaksi käynyt Lappimme. Kun Rovaniemen radioasema nyt lähettää viimeiset eetteriaaltonsa avaruuteen, ainakin toistaiseksi, niin kuin uskomme, tahdoin läänin asukkaille ilmoittaa, että
että jokaisen on varauduttava muuttamaan pois ja sen takia ryhdyttävä valmistaviin toimenpiteisiin. Ehtoihin sisältyneiden määräysten mukaan suomalaisten on riisuttava Saksan joukot aseista ja luovutettava venäläisille. Saksalaiset eivät tähän kuitenkaan suostuneet, vaan alkoivat taistellen vetäytyä pohjoiseen päin. Samalla he polttivat ja miinoittivat jälkeensä jättämän alueen. Lauri Kukko kiikaroi Rovaniemen syttymistä. Ja alkoi se Rovaniemen poltto heti melkein välittömästi sitten, kun evakuointi oli loppunut. Mitä mekin nyt kiikaroimaan päästiin, niin kun me nähtiin, kun ne taloja sytyttelivät palaamaan, niin oli semmoisia, mekkistä lennettiin tuota pitkiä pötkyjä, joku niin kuin tuon paksuisia pyörytään. Sitä kun kopahti, niin se oli semmoinen termiittipalo, tai miksi tämä sanottiin tämä poltto. Ja se semmoisia nakkoat ikkunasta sisään ja sieltä. Tuntui niin kuin olisi ollut vähän tulitikkua, niin ei ruvenneet tulitikulla sytyttämään ollenkaan, että ne kuljettiin niin kuin hiilusta ja sitten tulta talosta toiseen. Ja moni mainitti, kun juuri tänne saakka tuntui lämpö, kun se paloi. Silloin Suomi onnistui solmimaan aselevon ja erillisrauhan Neuvostoliiton kanssa. Toinen mahdollisuus olisi ollut kärventyä jumalten tuhotunnelmissa maailmanpalon päätösroihuissa. Ehdoksi asetettiin välien. Ja näinhän se painostus alkoi saksalaisia vastaan ja ensimmäinen yhteenotto meillä oli saksalaisten kanssa Portimojärvellä. Da kom kein Finne, die kommen von hinten. Das wollte mir nicht glauben. Und da habe ich also bei Ilima musste ich eine Stellung beziehen. Tunsin tarkoin suomalaisten taistelutaktiikan ja selitin kenraaliin. Suomalaiset eivät tule edestä, he tulevat takaa. Und da habe ich also den Finn Rechnung getragen. Se oli Taipaleen kyllä oli kovin paikka, siinä se meinasi pistää. Siinä se otettiin luille, tai me pantiin se luille, kun me lyötiin mottiin. Sitten se kyllä lähti menemään roimaa kyytti. Rovaniemi palaa. TK-mies Reino Rinne kuvaa. Iltapimeään asti saksalaiset kävivät epätoivoista taistelua Rovaniemen kauppalassa, joka tällöin paloi pilviä verestävänä liekkimerenä. Tavattomien räjähdysäänien kantautuessa kuuluviin sinkoutui tuhoutuvien rakennusten osia hehkuvina tulipalloina matalien pilvien yläpuolelle. Sadat tulipalot eri puolilla kauppalaa valoivat ympäristöön punertavan hohteen, jonka valossa sakeassa metsässäkin näki vaivatta kulkea illan pimeydestä huolimatta. Tuosta näkyy tuo Ounaskosken silta. Se saksalainen oli siellä kaupungissa vielä. Ja niin sitten meni moottoripyörällä pohjoiseen päin saksalainen. Ja olisiko sitten ollut minuutti 2 aikaa, niin kuului kauhia jyräys ja niin perhän toin. Ounaskosken silta lensi taivaaseen ja se oli niin valtava se räjäys niin, että veri rupesi täältä näistä ryhtysistä ilman paineesta kihuamaan ja täältä silmään ympärillä. Ja me lensi kuinka pitkästi mä lienen lentänyt taaksepäin, me osaa sitä sanoa, että se olisi paine niin kauan. Venäläisten voimakkaasti painostaessa suomalaisia näyttävämpiin suorituksiin saksalaisia vastaan tekivät suomalaiset yltiöpäisen operaation. Yön pimeyden turvin lipui 3 laivaa täynnä suomalaisia sotilaita Oulun satamasta saksalaisten vahvasti miehittämään Tornioon. Taistelu Torniosta jatkuu. Ruotsin radio seuraa tilannetta Haaparannan puolelta. Som igår har tyst bombflyg börjat blanda sig mer och mer i leken. För en timme sedan angrep ett 15-tal bombmaskiner finnarnas ställningar längs vägen till Kemi. Det verkar vara en förbittrad kamp om vägknutarna. Kello 19 alkoi taistelu jälleen täydellä voimalla. Granaatinheitinten ammukset räjähtivät
yhtenään, kiväärit rätisivät, koneaseet takoivat pitkiä sarjoja ja uusia tulipaloja syttyi. Kello 20 hyökkäsi ensimmäinen pataljoona viimeistään ponnistaen rintamasta Asemamäkeä vastaan. Ja tämä raju ponnistus heitti vihdoinkin saksalaiset asemistaan kaikkialla. Äärettömin ponnistuksin taistelu Pohjolassa jatkui, ja venäläinen valvontakomissio löi lisää löylyä, lisää tuhoa, lisää kuolemaa. Lokakuun 8. päivänä 1944 kenttätykistörykmentti 7, 4. patterin sotapäiväkirja. Kello 6.00. Hyökkäys jatkui radan suuntaan lentokentän ja aseman kautta Kemijoelle, joka saavutettiin kello 10.15. Kemijoen sillat räjähtivät. Vastarinta lujaa, vastassa SS-joukkoja. Puolen päivän jälkeen saksmannit antautuivat ja jättivät jälkeensä kaikenlaista kamaa. Antautuneiden saksalaisten kohtalo ei ollut kylläkään kermalla höystettyä. Heidät vietiin Neuvostoliittoon, ja vankina olo Neuvostoliitossa ei ollut saksalaisille herkkua. Sodan loppuminen maamme osalta, jota niin suuresti on toivottu, ja joka toivottavasti myös Pohjois-Suomen osalta tulee piakkoin tosiasiaksi, ei taloudellisesti merkitse palaamista rauhanomaisiin oloihin. Jos sota-aika on ollut meille siinä suhteessa rasittava, näyttää siirtyminen rauhaan ainakin toistaiseksi muodostuvan yhtä raskaaksi, eräissä suhteissa vielä raskaammaksikin. Hyvien naapurisuhteiden luominen edellytti lisää löylyä. Suomen sotilasjohto ei täytä niitä velvoituksia, joihin se on sitoutunut saksalaisten joukkojen aseista riisumiseen nähden. Tämän johdosta vaadin, että Suomen ylijohto 2 vuorokauden kuluessa tämän ilmoituksen jättöpäivästä ryhtyy kaikkiin asian vaatimiin toimenpiteisiin. Minun on ennakolta ilmoitettava teille, herra presidentti ja ylipäällikkö, että jollei tämä vaatimus Suomen hallituksen ja sotilasjohdon taholta tule täytetyksi, on liittoutuneiden, sulkeissa Neuvostoliiton, sotilasjohto pakotettu ryhtymään sellaisiin toimenpiteisiin, jotka se katsoo välttämättömiksi. Ryhmä Pajarin tilanneilmoitus. Vahvennettu jalkaväkirykmentti 11. ensimmäinen pataljoona otti lounaasta edeten haltuunsa palavan Rovaniemen ja saavutti sen pohjoislaidan kello 21.35. Saadun ilmoituksen mukaan Rovaniemi täydellisesti tuhottu. Rauhasopimuksen 13. artiklan mukaisesti liittoutuneiden valvontakomissio esittää ensimmäisen luettelon henkilöistä, jotka ovat syyllisiä sotarikosten tekemiseen, ja vaatii heidän viipymätöntä pidättämistään ja vangitsemistaan. Mitä tulee jatkotoimenpiteisiin, joihin on pidättämisen jälkeen ryhdyttävä lueteltujen sotarikollisten suhteen, määrää ne aikanaan liittoutuneiden valvontakomissio. Liittoutuneiden valvontakomissio odottaa virallista ilmoitusta 3 päivän määräajassa tämän vaatimuksen täyttämisestä. Tämä on tosiaan karkeata kohtelua listalla olevien nimien vuoksi. Erityisen vaikeaa hänestä oli pidättää kenraali Pajari, joka oli urhoollinen soturi ja joka oli saanut useita kunniamerkkejä. Päätettiin antaa Enkelin tehtäväksi tiedustella kenraali Eversti Stanovilta kenraali Pajarin pidättämisvaatimuksen syitä. Kuulin myöhemmin illalla, että Enkel oli saanut varsin tylyn kohtelun. Onneksi meillä sentään oli asiantunteva taho, joka tunti kaikki asiat paremmin kuin hallitus, kommunistit. Liiton alueella toimiva Suomen vapausradio. Pajarin tapainen häikäilemätön fasistirikollinen on pidätetty. Kiduttamiset ja murhaamiset, joihin nuo Pajarin kaltaiset sotarikolliset ovat syyllistyneet, ovat niin inhoittavia rikoksia, että koko Suomen kansa ei voi muuta kuin lausua tyydytyksensä noiden rikoksen tekijän pidättämisen johdosta. Völkischer Beobachter kirjoittaa. Neuvostoteurastajat ottavat uusia uhreja Suomesta.
Kenraalit Pajari ja Palojärvi on pidätetty ja luovutettu Neuvostoliittoon. Pajaria ei hyödyttänyt vähääkään se, että hän antoi käyttää itseään petturuuden välineenä. Raivoisasti taistellen vallattiin Ylimuonion kyläkello 0100 ja estettiin häikäilemättömällä etenemisellä suurimmaksi osaksi kylän polttaminen. Mutta Suomen vapausradio tietää asioiden oikean laidan. Saksalaisia vastaan Lapissa käytävä sota on laimentunut entisestään. Kun tarkkailee asiaa lähemmin, muodostuu pakostakin sellainen vaikutelma, että sotatoimia saksalaisia jälkijoukkoja vastaan käydään perinveltosti, puhumattakaan siitä, että saksalaisia pyrittäisiin pidättämään ja tuhoamaan Suomen alueella. Kansamme ei voi käsittää, mistä johtuu moinen leväperäisyys välirauhan erään tärkeimmän kohdan täyttämisessä. Johtuuko se tahallisesta jarrutuksesta joidenkin sotatoimia paikan päällä johtavien henkilöiden taholta, vai onko vika mahdollisesti vieläkin ylempänä? Joka tapauksessa kansamme vaatii, että saksalaisten ei saa antaa vitkastella Suomen alueella, vaan on heidän kimppuunsa käytävä armottomasti aseittemme koko voimalla. Kuten tästä, niin kuin monesta muustakin asiassa yhteydestä olet kuullut, niin juuri kommunismi on ollut raskas riippa isänmaamme kaulassa. Eikä se niin kovin varmaa ole, oltaisiinko lainkaan jouduttu näihin sotiin, elleivät vasemmistokapinalliset aikanaan olisi paineet Venäjälle. Siellä he nimittäin kaiken aikaa aiheuttivat häiriötä maittemme välisille suhteille. Panssaridivisionan ilmoitus. Utsjoen partio saavuttanut 20.11.44 kello 22.45 rajan. Vihollinen on näin ollen sekä Utsjoen että Karikasniemen suunnissa karkoitettu valtakunnan alueelta. 1938 vuoden hinnat. Jos ei hyväksytä sitä asiaa, niin se sotkee suhteet Neuvostoliittoon. Valvontakomission johtaja Andrei Stanov äkkäsi, että jos hän paneekin sen ehdon, että sotakorvausdollarit tarkoittavat vuoden 1938 hintatason dollareita, niin saadaan tämä summa kaksinkertaistettua, lisää suomalaisille maksamista. Syksyn kuluessa tapahtui monia asioita. Suojeluskunnat ja lottajärjestö määrättiin Stanovin mahtikäskyllä lakkautettaviksi. Liian isänmaallisia oli kyettävä hillitsemään. Kommunistien hilluminen tulisi myös pitää aisoissa. Sotakorvaukset on saatava kiireellä käyntiin. Saksalainen omaisuus oli luovutettava Neuvostoliiton haltuun. Porkkalan alue oli evakuoitava ja tyhjänä luovutettava Neuvostoliiton hallintaan. Monta sataa venäläisten luetteloimaa upseeria oli vangittava ja muka raakuuksiin syyllisinä tutkittava ja tuomittava rangaistuksiin. Tutkimuksessa ei tosin löydetty syyllisiä kuin 2-3 tapausta, jotka voitiin tuomita. Kansa kokoontuneena SKP:n Pietarsaaren osasta ry:n juhlassa palokunnan talolla vetoaa maan hallitukselle ja vaatii sen pikaista toimenpiteitä seuraavissa kysymyksissä. 1. On viipymättä toteutettava kaikki välirauhan ehdot. 2. Sotarikolliset on asetettava teoistaan vastuuseen. 3. Oikeuslaitos puhdistettava fasistisista aineksista. 4. Sotakulut on asetettava niiden kannettavaksi, jotka ovat sodan aiheuttaneet. 5. Työväen talot sekä niiden muut omaisuudet, jotka niiltä on riistetty fasististen vuosien aikana, on palautettava työväestölle takaisin. 6. Näitä toimenpiteitä vaatii maahamme kansandemokratian luominen. Juhlayleisön puolesta Matti Ojajärvi, Pietarsaari. Neuvostoliiton alueella toimiva Suomen vapausradio. Väinö Tanner, joka muuten yhä vieläkin esiintyy natsiaseveljeyden hengessä kirkkaammin kuin muut sotasyylliset, lausui Sosden-puolueen edustajakokouksessa, että hänestä ei saada sotarikollista tekevälläkään. Väinö Tannerin syyllisyys maamme käymään sotaan ja siihen aseveljeyteen, johon kansamme pakotettiin saksalaisten kanssa, on niin ilmeinen,
että sitä koetetaan lievennellä myöskin siinä julistuksessa, jonka tannerilainen ryhmäkunta saneli puolueen edustajakokoukselle. Työväenjoukot ovat eri puolilla maata pitämissään kokouksissa tehneet päätöksiä, joissa ei ole suinkaan vaadittu rangaistavaksi mitään lihatonta ja veretöntä kapitalismia, vaan täysin lihallisia ja verellisiä henkilöitä, maamme käymän rikollisen sodan johtajia, sellaisia kuin Ryti, Tanner, Linkomiehet ja monet muut. Huomaa se, että juuri Ryti ja Tanner olivat ne henkilöt, jotka viimeiseen saakka uskoivat, ettei sotaan jouduttaisi. He jos kukaan olivat sotaa vastaan, mutta eivät kuitenkaan suostuneet antautumaan hyökkäjän edessä, koska he tiesivät, mitkä mittaamattomat kärsimykset siitä seuraisivat koko kansalle. He vaativatkin päästä kansainvälisen tuomioistuimen eteen tuomittaviksi, sillä he tiesivät tehneensä oikein isänmaataan kohtaan. Oikeusministeri Urho Kaleva Kekkonen sanoi, ei käy. Tuomaristo olisi silloin perästään venäläinen ja jokainen teistä saisi taatusti kuoleman tuomion. Jugoslavialainen tiedemies sanoi, Suomelle on asetettu niin suuret sotavelat maksettavaksi ja niin mahdoton tehtävä riisua aseista väkivahvat joukot, ettei se tule sitä kestämään. Ja vielä 2 viikon aikana. Tosin tuo 2 viikon aika meni 7 kuukauden pituiseksi. Nuoret miehet todella rämpivät kaiken kurjimmissa olosuhteissa saksalaisen tulen alla. Asiasta ei ole koskaan puhuttu joukkotiedoitusvälineissä, ei lehdissä, eikä radiossa. Lapin sodan päättyminen 40-vuotisjuhlaankin, joka pidettiin Enontekiön Hetassa, valtioneuvosto lähetti kakkosjoukkueen varamiehet. Kaikessa kuitenkin on selvitty Jumalan avulla. Minun henkeni lepää pohjoisessa maassa, sakkeus 8/8. Suomi on itsenäisenä kansakuntana Jumalan suuri ihme. Ylimaan taisteluissa Kemijärven tien risteyksessä, Laanilassa ja Petsamon tien risteyksessä käydyissä ankarissa taisteluissa kaatui noin 7000 vuoristoarmeijan saksalaista sotilasta ja 500 suomalaista. Kaikkiaan taisteluissa kaatui noin 10 000 saksalaista sotilasta ja 774 suomalaista. Hukkaan joutui 224 nuorta miestä ja vammautui työkyvyttömäksi 2902 miestä, eli yhteensä 3900 miestä. Lausun hartaimmat kiitokseni suojeluskuntain päällystölle, alipäällistölle ja vapaaehtoiselle miehistölle pitkäaikaisesta ja uhrautuvasta toiminnasta maamme puolustuksen hyväksi ja luottamuksellisesta yhteistyöstä. Samaten kiitän vapaaehtoista ja kansanomaista Lotta Svärd-järjestöä sen voimakkaasta tuesta, jota ilman suojeluskuntatoiminta ei olisi voinut levitä niin laajalle ja tullut niin tehokkaaksi kuin yli 4. vuosisadan työn tulokset osoittavat. Kertoi. Oli saanut tietää, että asekätköjä on syntynyt ja on syntymässä lähinnä poliisin puitteissa. Liikkuva poliisi on tänä vuonna nopeasti muuttunut kommunistiseksi. Siihen otetaan jotenkin yksinomaan kommunisteja, ainoastaan niitä, joita SKP tai metsäkäyttilaisten yhdistys suosittaa. Hänelle on annettu määräys, että vakinaiseen poliisiin on otettava rekryytit liikkuvasta poliisista. Siten myös vakinainen poliisi muuttuu nopeasti kommunistiseksi. Huonon palkkauksen vuoksi poliisilaitoksesta eroaa paljon, 40% vuodessa, ja niiden sijaan tulee liikkuvasta poliisista kommunisteja. Liikkuvassa poliisissa on nyt 2800 miestä. Vähennetään 1000, mutta kun ne on otettava vakinaiseen, niin siten vakinainen poliisi tulee kommunistiseksi. Tämä on hyvin vakava asia. Kun rauhanehtojen täyttämisessä oltiin vähitellen pääsemässä tilanteen tasalle, alkoivat omat kommunistimme ponnekkaasti vaatia Suomen sodan aikaista valtiojohtoa tuomiolle siitä, että he yllyttivät kansan taistelemaan olemassaolonsa puolesta. Tosiasiassa näin,
vaikka hyökkääjäksi heitä kyllä syytettiin venäläisten taholta. Tämä oli vaikea pala Suomen silloiselle johdolle, jotka olisivat mieluummin halunneet antaa sellaisia tuomioita, joissa tapahtuu oikeus. Suomen oikeuslaitos oli pitänyt kunnianaan oikeudenmukaisuutta, mutta nyt sen oli pakon edessä tuomittava rangaistukseen täysin syyttömät, ainoastaan velvollisuutensa täyttäneet miehet. Siinä vaiheessa, kun Suomen armeija kotiutettiin, muutamat ylemmät upseerit päättivät kaiken varalta piilottaa tietyn määrän aseita ja ammuksia varmaan piiloon, josta ne olisi silloin saatavissa, jos veli venäläinen nyt, kuten muiden maiden kohdalla näyttää käyneen, alkaisi purkaakin sopimiaan ehtoja. Muissa maissa näyttää seuranneen miehitystä valtavat väestön siirrot Siperiaan, ja muun muassa Puolassa katosi 15 000 upseeria, joista 4300 löytyi Katynin joukkohäydästä kuulla takaraivoon ammuttuna. Näiden aseiden piilottajien joukossa olikin mukana kommunistiksi kääntyjiä. Heidän kavaltaminaan asekätköt alkoivat pian paljastua. Ja suureen ääneen kotikommunistimme alkoivat vaatia syytettyjen penkille näitä aseen kätkijöitä. Siitä venäläisten painostamana syntyykin Pohjoismaiden suurin oikeusjuttu, jossa syytettyinä ja tutkintovankeudessa pidettiin kuukausikaupalla myös täysin syyttömiä maamme korkeimpia sotilashenkilöitä. Mielenkarvaus vasemmiston piirissä on kyllä ymmärrettävä. Eihän vallankumouksen teko käykään niin helposti, kun vielä ilmenee noin voimakasta puolustautumistahtoa. Lopulta useita kymmeniä syytettyjä tuomittiin eri pituisiin vankeusrangaistuksiin, mutta syytettyjä olikin alun alkaen noin 4000. Paasikivi puolusti laillisuutta epätoivoisessakin tilanteessa viimeiseen asti ja vielä vähän sen ylikin. Meidän julkiset kannanottonsa sotasyyllisyyskysymyksestä korostivat edelleen tinkimätöntä laillisuutta. Näyttää siltä, kuin Paasikivi olisi vielä keväällä 1945 antanut valvontakomission englantilaisen osaston kannalle poliittista painoa, varsinkin kun se oli tässä tilanteessa Suomelle edullista. Englantilaisten varaan laskeminen oli kuitenkin vain hurskas toive ja myös muodollisesti epätoivoinen yritys. Epävakaassa sodan jälkeisessä tilanteessa marsalkka-presidentti Mannerheim piti suomalaista yhteiskuntaa henkisesti koossa miltei pelkällä arvovallallaan, mutta jo tämäkin sai komission raivostumaan. Tuntuu siltä, kuin Suomi olisi elänyt kaiken aikaa kuilun partaalla, mutta siitä huolimatta hallituksen linja oli ajoittain hyvin tiukka ja lähes muodollinen. Valvontakomission puuttuminen syytettyjen majoitusjärjestelyihin vankilassa ei loppujen lopuksi silloisessa yleisessä ahdingossa ollut ehkä sittenkään mikään suuren luokan kysymys, mutta se sai Paasikiven ja oikeusministeri Kekkosen reagoimaan hyvin jyrkästi. He eivät halunneet päästää komissiota ylittämään valtuuksiaan edes pienessä asiassa, jotta se ei yrittäisi ylittää niitä sitten myöhemmin jossakin suuressa. Kivi koki tässä taitteessa suuren pettymyksen ja ehkä jopa järkytyksen. Sopimukseen kirjoitettujen vaatimusten täyttäminen ei aiheuttanutkaan sitä, että vaatimukset olisivat loppuneet. Sotasyyllisyyskysymyksen ratkaisua seurannut pettymys osoittaa merkillisen paradoksin Paasikiven hengenmaailmassa. Hän oli tavallaan luottavaisempi ja optimistisempi siinä tilanteessa, jossa osa välirauhansopimusta oli vielä täyttämättä, kuin siinä tilanteessa, jossa kaikki täytettävissä ollut oli jo täytetty. Niin kauan kuin jokin artikla oli auki, tiedettiin mitä piti tehdä. Kun kaikki oli täytetty ja vaatimukset eivät loppuneetkaan, Paasikivi tuli epävarmaksi, epäluuloiseksi ja entistäkin kärttyisemmäksi. Se ei kuitenkaan suuntautunut ensisijaisesti Neuvostoliittoa, vaan suomalaisia kommunisteja vastaan. Oli siis pakko antaa tuomio. Valvontakomission mielestä se oli aivan liian lievä. Venäläiset olivat kuolemantuomion kannalla. Tämähän oli tavanomainen tuomio poikkeuksetta muissa vastaavissa maissa. On selvää, että komissio teki kaikkensa nöyryyttääkseen suomalaisia nyt, kun se ei kyennyt mielestään nöyryyttämään niitä taistelurintamassa tarpeeksi.
Mutta kuunnellaanpa, mitä sanoo tuomioistuimen eräs oikeudentuntoa omaava, kylläkin sosiaalidemokraattinen jäsen. Sanon vaan, että se oli säädetty semmoisella tavalla, joka lainsäädännössä on mahdollista, mutta koski ihmisten tekoja, jotka tehdäessä eivät ollut laittomia. Siis se oli jälkirankaistusmuoto. Se oli yksi seikka. Toinen seikka se, että syyllisiä ei todistettu. Rauhansopimuksen 13 pykälän artikla oli sen laatuinen, että valtiomme siis velvoitettiin tuo rangaistus suorittamaan, mutta siinä ei olisi tarvinnut ensinkään lainsäädäntöä, sillä koska tuo säädös oli perustuslainluontoinen, niin hallitus ja presidentti olisivat voineet antaa asetuksen, jolla olisi tuo tuomio suoritettu. Se oli toinen. Kolmas se, että näitä henkilöitä ei syydetty syyllisiksi. Se oli etukäteen harkittu, miten kullekin tuomitaan. Ja sen tähden olinkin sitä mieltä, että Suomi ei ollut syyllinen tähän jatkosotaan. Se oli seuraamus ensimmäisestä, eli niin sanotusta talvisodasta, jonka sodan alkamisen Kansainliitto oli päätöksellään todennut Neuvostoliiton alkaneeksi. Jälkisota oli seuraamuksia tästä talvisodasta sellaisenaan. Se on tosiasia. No nyt ei, syydes oli yleinen, mutta ei todistettu todeksi. Minä olin sitä mieltä, että nämä henkilöt eivät ole tehneet mitään rikosta, vaan he ovat toimineet siis maan hallituksen jäseninä ja sellaisenaan oikein. Sillä käsitykseni on vieläkin sellaista, että jos vieras tulee reuhaamaan minun kotiin, niin minä puolustan kotiani kaikilla minun käytettävissä olevilla keinoilla. Tätä historiaa en ole kertonut sinulle sitä varten, että alkaisit vihata veli venäläistä tai ketään muutakaan. Ei ollenkaan. Sinulla on vain oikeus mielestäni tietää tosiasioita tältäkin kannalta katsottuna. Sinulla on oikeus tuntea historiasi, mutta sinulla ei ole oikeutta vihata, ei edes kommunistia. Eivät he tiedä tarjoavansa valhetta tullessaan esittelemään sinulle unelmayhteiskuntaansa. Sinun on kuitenkin hyvä ymmärtää, että tämän aineellisen maailman aikana on täydellinen mahdottomuus luoda sellaista unelmayhteiskuntaa, josta he unelmoivat. Sitä ei voida luoda tappamalla kaikki toisin ajattelevat, mitä he ovat monesti yrittäneet monissa muissa maissa. Aina ilmestyy uusia tyytymättömiä tapettujen sijaan. He ovat antaneet potkut Jumalalle, ja sen vuoksi mikään heidän toimensa ei menesty, ei ole siunausta. Sinun on hyvä tietää, että sinulla on hyvä isänmaa, vaikka joudut siellä tekemään työtä, näkemään vaivaa, maksamaan veroja. Niin maailmassa on miljoonia ihmisiä, jotka riemulla vaihtaisivat osia kanssasi, jos voisivat. Kuunnellaanpa lopuksi vanhan sodan käyneen veteraanin todistus tästä asiasta. Pari vuotta sodan päättymisen jälkeen kuljin itsenäisyyspäivänä eduskuntatalon ohi. Yhtäkkiä näin suurten siniristilippujen hulumavan taivasta vasten. Pysähdyin kuin salaman iskemänä siihen kadulle. En kerta kaikkiaan pystynyt ottamaan askeltakaan eteenpäin. Tuijotin vain noita hulumaavia lippuja, ja minun oli ponnisteltava lujasti vastaan, etten olisi purskahtanut itkemään. Niin voimakasta kieltä nuo liput puhuivat minulle. Ne suorastaan huusivat minulle. Tässä me sittenkin hulmaamme. Sinulla on oma vapaa isänmaa. Et sinä taistellut turhaa. Et sinä hävinnyt. Sinä voitit. Kyllä kai siinä jotkut ohikulkijat vähän hämmästellen katselivat minua, kun seisoin kadulla ja katsoin kuin hypnotisoituna siniristilippuja. Kovin on Herra meitä koetellut, vai onko?
Jos vertaamme muihin sotaan joutuneisiin maihin, niin Suomen menetykset kaatuneena olivat niitä vastaan pieniä. Ja ainoa väestönsiirto oli, että karjalaisen väen uudelleen asuttaminen tänne Suomeen täytyy tehdä. Meitä ei siirretty Siperiaan kuolemaan, kuten Virosta, Latviasta ynnä muualta. Mutta sukupolvet vaihtuvat. Kovia kokenut sukupolvi poistuu, ja uusi sukupolvi kokee elämänsä vain tämän päivän mukaan. Kaikki hyvä olemassa oleva on nyt itsestään selvää. Vaara on ohi, mitäpä muistella olleita ja menneitä. Tarkoitukseni onkin muistuttaa sinua siitä, että ymmärtäisit kuinka suuresti sinun on syytä Jumalaa kiittää tästä päivästä, tästä hyvästä päivästä.